valitettavasti kauheasti seurannut. Mutta tästä pitää saada. Ja sitten muistaakseni, mä oon Krisse, tietysti Krisse Salmisen. Sen ohjelmassa mä oon parin viikon päästä. Oh yeah! Mitä kattakaa päivittäis TV-ohjelmiin sieltä? Ai niin, sun ohjelma. No katso, se johtuu mun työstä, kun mä oon poliitikko. No ei se TV-ssä oleminen nyt kaikkein matein asia maailmassa. Tää on yksi ääni, saa puhua tätä patoa. No, mutta se on hyviä valintaa. No jos kaikki ajattelee, että mä menen kuitenkin läpi, niin käy Arne Saariset, mutta Patomäki ja Puhakka on hyviä valintoja. Tärkeintä tulee vasemmalle ääneen. Olin tässä nyt herhiläisenä, nyt suokoo se mulle kulttuurihistoriaan tähän. Siis kuvaa sitä vaan tätä itsellesi. Periaatteessa ihan muistikirjassa. Tänään aina osa ottaa vastaan ja sitten jättää, niin nää kerätään tietysti uusia kertaa. Aivan. Thank you very much. Nice day. Thank you. Miten mieltä siitä, saako heille antaa rahaa? Voiko? Jos haluaa, niin jotain muuta. Samaa mieltä. No, sorry, I don't have coins. Yeah. He's a politician. Yes? Yeah. Big politician. From the? Left Alliance. Yes. Yes? Okei, kaikkea hyvää. Okay. Teille sitten, mä jätän teidät nyt rauhaan. Mutta... Anteeksi? Oli vähän huono mainosta, kun oli pikkurahaa. Mutta onneksi avustajalla oli. Se on nykyään, kun käyttää vaan kortteja, niin se on jo harvoin ollut sitä.